No niin, tule. Rikka, hyppy! Juokse! Juokse! Yes! Hyvin! Vau, miten hieno! Aika taitava olet pallonkin kanssa. Hyvä! Tässä, tässä. Hyppy läpi! Juokse! Yes! Vaune! Hieno tyttö! Hyvä! Vielä. Rikka! Rikka! Tässä! Tässä! Läpi! Juokse! Juokse! Yes! Hyvä! Hyvin! Noin! Hyvä! Jätä! Hieno! Arvo, tule! Tule! Rikka läpi! Juokse! Rikka juokse! Yes! Vau, mikä tyttö! Hyvä! Hieno! Tässä. Rikka, hyppy läpi! Läpi, läpi, läpi! Juokse! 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 Yes! Vaune! Hyvä! Sinähän osaat jo. Sinähän osaat, hemmetti. Aivan mahtavaa. Tule. Hyppy läpi!